Tervetuloa taas Kallen Bitcoin-treidaukseen. Muistakaa tosiaan, niin kuin olette kärsitte äsken toi yli 30 sekunnin disclaimer intron, niin en ole mikään sijoitusneuvoja. Älkää tehkö niin kuin mä teen. Tarkoitus on vaan jollain tasolla yrittää sivistää mahdollisimman montaa siitä, että mitä täällä tapahtuu täällä Bitcoin-markkinalla. Mulla ei itse asiassa tällä hetkellä mitään kärryä, mitä mä en tässä videolla sanoa, mutta kyllä se tässä matkan varrella tulee. Yritetään taas pitää tää video lyhyenä, mikä tarkoittaa varmaan, että selvitään tästä alle tunnissa. No niin. Eli, mä palaan taas vähän alkuun, mutta käytän nopeasti. Täällä oli joulukuu, ja sieltä ollaan nyt tulossa alas täältä 2017 joulukuusta. Ja niin kuin olen tuossa aikaisemmilla videoilla sanonut, niin mä en näe, että tää päättyy vielä tänne alas. Mä näen, että se on vaan niin sanottu väliaikainen pohja, kenties tämän vuoden pohja, ja ensi vuonna tehdään vielä uudet pohjat jonnekin tänne 3 tonnin ehkä alle tuntumaa, mutta sen mukaan ei idioottikaan treidaa, koska se on aika spekulatiivista vielä. Mutta se mikä ei ole spekulatiivista enää on se, että mun mielestä, ja se mitä mä oon nyt tässä veivaan, on tää meidän oranssilla rajattu ending diagonal kuvio. Ja on tää alkustruktuuri mikä hyvänsä, on se sitten se mihin mä uskon tai on se sitten mihin tahansa joku muu uskoo, niin joka tapauksessa mun mielestä on hyvin selkeä ending diagonal. Ja ending diagonal koostuu pääsääntöisesti 5 aallosta, joilla jokaisella on 3 aliaaltoa. Mä oon weekly chartti tässä ja taas kerran BitMEXi. Itse asiassa tällä hetkellä Binance on aika käyttökelvoton Binancen chartti, mutta en sitä muutenkaan olisi käyttänyt. Niin, aivan. Eli siis tämä koostuu 5 aallosta, 5 purppuraista aaltoa, ja jokainen näistä aalloista koostuu 3 aliaallosta. Ja nyt me ollaan täällä viimeisessä purppuraisessa 5, joka sotkeentuu nyt tänne viidakkoon, ja se jakautuu tosiaan 3, niin kuin tässä näkyy 3 turkoosilla. A, B ja C menee tänne meidän pohjaan. Ja sitten taas tämä C jakautuu 5 aliaaltoon. Ja mä voin ihan tunnustaa, että mulla ei niinku todellakaan mitään 100% varmuutta sanoa, että tämä aaltokuvio, tämä keltainen, mikä tässä nyt näkyy, niin menee näin. Koska tää on todella sairaan näköinen suorastaan. Eli voi olla ihan hyvin, että tämä on päättynyt jo tämä 2 about tonne, tai se voi olla päättynyt tonne. Ja no tonne se ei kyllä voinut päättyä, se on silloin päättynyt tonne, jos se on jo päättynyt. Mutta jotenkin mä en kyllä usko, että se on päättynyt, koska tämä volyymi, mikä täällä on ollut tässä välissä, ei indikoi vielä sitä, että olisi ollut varsinaista laskua, vaan musta tämä on ihan korjausta vielä. Ja sitten meillä on tää droppi täällä ja sitten tonne noin menisi tää 2. Mutta tää on aika sairaan näköinen, mutta mä luulen, että nyt kellään muullakaan niin sanottu Elliot-charttajalla ei ole tämän kuvion kanssa kauhean easyä. Joka tapauksessa tää 2 koostuu 3 aliaallosta. Muistaakseni mun aikaisemmalla videolla, en ole ihan varma, ainakin mun Twitterissä julkaisemissa charteissa mä oon merkannut tämän VXY:nä, koska tää on niin sairas. Mutta mä nyt laitoin sen yksinkertaistettuna ABC:ksi. Ne on helpompi hahmottaa, jos tunnistaa Elliottien peruskäsitteet. Mennään vähän sinne, että miksi mä näen, että tää voisi vielä nousta tekemään niin kuin uuden hain. No periaatteessa se olisi ihan hauskaa, koska mä luulen, että silloin kryptosome niin villiintyisi, koska niillä olisi sellainen käsitys sen jälkeen, että tehtiin joku higher high, mikä ei todellakaan pidä paikkaansa. Toikaan ei ole mulle vielä higher high. Toi olisi mulle higher high, jos tosta mentäisiin yli tosta 8400. Mutta siis joo,
ehkä toi nyt just mä saattaisin kääntyä vähän bullimpaan suuntaan, jos me mentäisiin 7,5 tonniin. No joo, mutta mennään taas asiaan. Mutta se, miksi mä näen tänne, ja tässä seuraa nyt tämmönen niinku yksi opetuksellinen asia, miten minä treidaan. Eli mä siis käytän pääsääntöisesti Elliotteja, Fibonacceja ja sit supportteja, resistansseja, koska ne toimii omalla tavallaan magneetin lailla. Ja sitten se, mitä mä käytän myös, niin kyllä mä piirtelen noita kuvioita tonne, mutta en mä treidaa niitä kuvioita varsinaisesti, koska ne on aina vähän hazardeja, ne on yleensä vaan niin kuin jatkumoa jollekin niin sanotusti. Niistä on vaikea saada targetteja, ellei ne mene sitten vastakkaiseen suuntaan. Menee taas vähän sekavaksi. Pitkä sekava päivä takana. No niin, mutta mennään siis katsoa, että miksi mä oon twiitannut tästä 6972. No minäpä kerron miksi. Eli koska tämä Bitcoinin niin sanottu sykli on kuitenkin sillä aika rivakka, niin me voidaan tässä lyhyellä syklillä, missä me haetaan korjausta johonkin, niin katsoa, että missä meillä on dailyllä. Lähdetään vaikka dailyt liikkeelle. Voitaisiin lähteä weeklyt liikkeelle, mutta koska weekly ei kerro meille juuri täällä niin kuin kauheasti mitään. Se ei oikeastaan kerro meille, niin kuin voisi jollekin teistä kertoa, mutta mulle se ainakaan kerro niin, että mä tekisin yhtään hevon helvettiä. Niin mä etin tavallaan seuraavaa semmoista tasoa aina, semmoista resistansseja tai supporttia, mitä ei ole käyty testaamassa. Ja tässä tapauksessa se löytyy täältä. Ja miten mä etin näitä? Jotkuthan etsii ihan vaan sillä tavallaan semmosia pivot pointteja, missä on yksi kynttilä ylempänä muita ja sitten, tai alempana muita vastaavasti, ja sitten on kaksi pienempää kaveria sivuilla. Ja niin kuin pitäisi olla järjestyksessä kaksi pienempää periaatteessa. Mutta mulla on aina tarkka kriteeri siinä, että se muodostaa riittävän vahvan resistanssin, niin siitä löytyy keskeltä jommankumman värinen kynttilä. Eli tässä tapauksessa nyt se on toi vihreä, ja silloin vieressä kaksi punaista ja kaksi vihreätä. Ja silloin jos se on alhaalla, niin kuin esimerkiksi tässä, niin sitten ne on tietysti toisella puolella luonnollisesti. Jos et ymmärrä, miksi ne on toisella puolella, niin sitten ei kannata katsoa tätä enää pidemmältä tätä videoa. Toivottomia tapauksia. Ei oikeasti, kyllä se hahmottuu siitä sitten. Joo, mutta siis tosiaan, nämä on mulle semmosia strong pointteja aina. Ja varsinkin silloin, kun niitä ei ole käyty kertaakaan pieksemässä, niin kuin esimerkiksi tässä kohtaa. Ja ne on yleensä aina silloin, kun ne ekan kerran käydään kopaseen, niin niistä tulee kimmoke. Ja nyt se osuu tosi hyvin. Se osuu tänne meidän diagonaaliviivaan, minne mä en oikeasti olettanut, että se tulisi hakea, koska mä olisin olettanut, että se korjaa tämän kakkosen jo täällä huomattavasti aikaisemmin maaliin. Ja niin kuin mä totesin, se on voinut tehdäkin sen. Mutta kuitenkin tämä on tavallaan se, minkä takia mulla on tää täällä. Ja sitten periaatteessa tästä voi lähteä aina pienempään aikacharttiin, mennä katsoa sitä samaa pointtia ja katsoa, että hetkinen, onko siellä vielä semmoinen piste? Ei ole, tämä ei tyydytä meitä, tuolla on yksi punainen välissä ja sitten on kaksi vihreätä. Tämä ei nyt Sensei Elliotia tyydytä, no tuo 6 tunnin nyt on tässä aika haista paska, mutta periaatteessa siellä se olisi alempana, mutta se ei tyydytä meitä, koska dailyllä se oli ylempänä. Sitten voidaan katsoa 4 tunnin charttia, jälleen kerran siellä se on alempana, joten se ei tyydytä meitä. Ja tuo se on jo käynyt. Tässä on hyvä esimerkki siitä, kun ottaa 4 tunnin chartin, niin näette, että se piste on tossa, ja mikä tuolta hakenut se wiki, niin se on hakenut se juuri siihen, mitä lähempänä ollaan tätä. Ja nyt kun mennään pidemmälle, niin silloin daily antaa meille juttuja. No nyt on ihan turha alkaa katsoa näitä pienempiä, koska sillä ei ole mitään merkitystä tässä tilanteessa. Joten täältä löytyy meidän piste daily chartilla, on se, minkä takia mä odotan tosta vähintään kimmo. Se voi aivan hyvin paiskaa tästä läpikin, mutta joka tapauksessa tossa pitäisi tulla jonkunlainen stopperi. Ja tohon mä oon sen varman päälle pistänyt 6972. Tää on closannut 6977, eli teoriassa olisi se. Tää on siis open tää kynttilä 6977, koska tää on closannut siihen luonnollisesti, koska täällä ei ole samanlaisia gappeja niin kuin osakemarkkinoilla, paitsi joissain pörsseissä. Niin tää on nyt se piste.
Ja siksi minä pidän vielä mahdollisena tätä. Sitten me katsotaan Fibonacci-suhteita, että miten me päästäisiin niillä tänne. Niin me ei päästä suoraan saada tarkkaa tänne tästä vikasta ilman, että me haetaan tavallaan täältä niin kuin joku kohta. Mä näytän nyt esimerkin. Tosta, jos me otettaisiin, tää oli nyt se kärki tässä aallossa, jotta me haluttaisiin toi sinne viivalle, että se tyydyttäisi meitä jollain tasolla, niin mihin tämän pitäisi nyt laskea vielä, että se olisi esimerkiksi 1:1 tonne, niin sen pitäisi laskea tonne vähän alle 6, siis tonne 6150 paikkeille, josta se sitten 1:1 kimpoisi suunnilleen tonne. Tämä on ihan tarkka, mutta get the point. Tai sitten C-aalto, koska täälläkin on sisällä todennäköisesti 3 aaltoa, on vahvasti näyttää siltä, niin se voisi olla myös 0,618, jolloin silloin se riittäisi, että se retraceaa tähän, mihin se melkein retracesikin. Mutta kun se retracesi enemmän, niin mä en tyydy enää siihen, ellei se sitten pysähdykin tohon viivaan. Toi viiva on otettu siitä toisesta aikafreimistä. Sillä ei ole mitään merkitystä, mä en usko, että se menee tohon. Tossa vaan mun oma viiva toi 615, missä mulla on vähän shorttifillejä. Älkää ignoratkaa se. Mutta kuitenkin, niin pointtina se. Sitten tietysti täällä on 081, 088, me voidaan niinku spekuloida näitä. Mutta joka tapauksessa mä näen, että jotta me päästäisiin tänne, meidän olisi mun mielestä hyvä vielä vähän laskea alaspäin. Ja sen jälkeen pinkasta tonne viivalle. Mahdollisesti. Ja mä en myöskään poissulje sitä, etteikö me päästäisi yli 7 kiloa ja vähän käytäisiin vittuilemassa tuolla diagonaali ulkopuolella. Saataisiin muutamat nimeltä mainitsemattomat permabullit tuolta Twitteristä ejakuloimaan housuihinsa. Haukkumaan taas kaikki muut treidajat paskaksi. No niin. Ei välitetä tästä nyt vielä. Mä oon vetänyt näitä Fibonacci-suhteita sillä olettamalla, että me mentäisiin tänne näin. Nämä on täysin spekulatiivista. Mutta mä nyt katon vähän vielä teidän kanssanne sitä, että miksi minä olen päätynyt näihin lukuihin tänne ja tälle alueelle. Mä oon hylännyt, niin kuin näkyy, niin sen 5 tonnin täältä aika hyvin. Mulla on siellä sit kyllä longi entryjä kyllä siinäkin, mutta mulla on aika vähän siellä. Mulla alkaa stäkkääntyä enemmänkin tää 4800 alla ne longiin menot vasta. Ja otetaan tosta toi weekly. Lähdetään oikein weeklyllä nyt aluksi. Mennään tänne syksyyn 2017. Mikäs siellä näkyy? Siellähän näkyy meillä juuri sellainen piste, mitä sensei odottaa. Eli meillä on keskellä 1 väri ja vieressä kaksi omanlaistaan väriä. Ja tässä. Hetki vaan. Vaimoni tuli naapurihuoneeseen kolistelemaan jotain. Keskittyneen vähän häiriintyy siitä, kun mua hävettää, kun se kuuntelee mun jorinaa täällä. Yritän esittää fiksua YouTubessa. Joo. No niin. Yritän saada taas itseni kerättyä. Mä en leikkaa näitä videoita, mikä johtuu siitä, että mä oon laiska. Mä en enää osaa, kun Windowsin Movie Makeri poistettiin tästä Windows 10, tai siis sitä ei koskaan ollutkaan. Yksinkertaista ihmisten työkalut viedään. Perkele. No niin. Niin tästä näette nyt tämän pisteen. Ja kun me katsotaan tästä, että mihin tää on close on tää kynttilä, tai mistä on open, niin se on 4624 ja 4624. Ja siitä mä oon hakenut tän. Sitten mä oon käynyt kattoo vähän dailyä, miltä se näyttää. Ja mä oon huomannut, että daily on kans siellä. Ja siellä on tää 4950. Miksi mä oon sit hylännyt tän dailyn? Mä oon hylännyt sen takia, että en musta näe, että tää diagonaali jää enää vajaaksi. Ja se 4940 on tossa kohtaa. Ja silloin me ei koskettaisi enää tähän pohjaan, ellei me mentä siihen. No ei me enää kosketa, vaikka mentä sen tänäänkään. Joten mä en niinku tyydy siihen. Sitten mä katson joskus 3 päivän charttia. Ja muistaakseni olen repässyt ton toisen siellä. Joo, kyllä.
Niin siellä tämä piste on kauniisti tässä. Ja siellä on close-as.47, 23.9 ja 4724. Ja sieltä mä oon nyt hakenut tämän meidän targettialueen. Ja sitten se pointti, minkä mä oon sanonut aikaisemmassa videossa, että minkä takia tää ei kauhean paljon alemmas voi enää mennä, niin ei johdu tästä struktuurista sinällään, mutta se johtuu siitä, että tässä koko kuviossa pätee samat prinsiippelit kuin muutenkin Elliot-aalloissa, eli 3 ei voi koskaan olla lyhin. No nyt jos te ihmette, että mitä paskaa tuo mies puhuu, että tämähän on pidempi, niin väärin. Se ei ole pidempi. Tämä on pidempi kuin se, jos tämä osuu tänne. Mutta jos tämä menee alle 4400, niin silloin tämä on pidempi. Eli se pituus määrittyy prosenteissa tai se määrittyy hinnassa. Ja tässä se määrittyy nyt hinnassa. Eli mä voin piirtää tuohon vaikka kilometrin pituisen vaakaviivan ja käytännössä sen pituus on 0. Saitte pointin kiinni. No sit mä oikeastaan vielä haluaisin tuoda esiin, että miksi mä odotan, että tää Skada vielä pumppaa ainakin kerran. Ja mä katon joskus tätä. Nyt mä oon katsonut tätä vähän enemmän viime päivinä. Laitetaan tuohon vähän pienempää skaalaa, ettei mene niin hervottamaksi. Niin meillä on hillittömässä nousussa nämä shortit, vaikka niistä listittiin aika paljon tuossa pumppauksessa, mikä tuli eilen. Mä olisin muuten eilen tehnyt tämän videon jo, mutta mä en saanut mun video-ohjelmaa toimimaan. Nyt se toimii. Niin mä odotan, että tää pumppaa vielä tää shortit vähän ylemmäs, niin kuin ne näkyy koko ajan tässä tekevän. Ja jopa ennakoin tosiaan, että se laskee vielä vähän, jotta näitä saadaan vielä vähän nilkitettyä messiin, näitä shortteja. Ja ne nousee tänne mun vihreälle thresholdia-alueelle. Ja longeille ei ole niin iso merkitys, nämä on niin listittyä tätä markkinaa, että kukaan haluaa ostella näitä bitcoineja, ainakaan siinä mittakaavassa kuin joskus aikaisemmin tänä vuonna. Niin mä odotan, että nämä nousee taas tänne. Ja ei ne välttämättä tarvitse nousta sinne. Ne voidaan tappaa jo tässä, ne on ihan perkeleen korkealla taas ne shortit. Mutta mä näkisin, että ne vois hyvin vielä tänne nousta. Ja joka tapauksessa ne on niin korkealla, että mä en ihan vielä jotenkin näe, että me oltaisiin valmiit mihinkään massiivisen dumppiin. Se on aika vittumaista lähteä dumppaamaan, jos täällä läjät on kuin shortteja, jotka closeaa shortteja matkan varrella, joka siis käytössä tarkoittaa, että myydään. Että siinä ei pääse sit isot pojat sulkemaan shortteja siellä, missä pitäisi. Eli siellä 5 kilon nurkilla. Joo, ei mun nyt oikeastaan tässä ollut tän enempää asiaa. Olkaa varovaisia, älkää fomoilko ja silviisiä. Mä olisin voinut näyttää osakkeista tai hyviä support resistance esimerkkejä vielä tosta mun ajattelumaailmasta, koska viime viikolla siellä yksi hyvä bongaus oli, jonka sieltä ostin ja tänään voitollisesti myin ihan vaan support resistance treidaamisella, joka toimii siellä ihan saatanan hyvin. Vielä paremmin kuin tällä markkinalla. Joo, mutta mä teen siitä kyllä vielä semmoisen pikaisen opetusvideon. Ei kai siinä sitten muuta. Hyvää yötä ja kauniita unia ja Kalle kiittää.